Pätäpä. Eikä tiennyt, mitä siltä haluttiin. Mut Pepeessä se olikin sitten niinku ihan hakaa, että... Ilmi oli kanssa. Ainakin piti hypätä sieltä jorkkua. Ai ei. Toiko se sulle patukka? Ei. Ai ei. Ei. No teki mulla. Mitä siltä halutaan? Niinkö? Sekä tykkäs? Se ei mitään ole valita yhden. Se ei edes nähnyt yli piilua. Ai jaa. Nyt on niin kuin mahtavaa. No.